No se on Deus Protector Noster kaupungista Porista morjenstaa. Piti tässä aloittaa jo vähän etuajassa perjantai 13 lähetystä numero 14. Mutta, nyt tuli selitys tällekin, miksi tilaajamääräni ei ole annettu nousta yli 1000. Tämä on jo varmaan viime syksystä asti ollut tämä tilanne. Tulee muutama tilaus, muutama poistuu, tulee muutama tilaus, muutama poistuu. No nyt tuli ilmoitus, että livestriimiä kännykällä en voi tehdä, koska minulla on alle 1000 tilaajaa. Se on se 980, siinä se on pysynyt pyörinyt koko ajan. Eli tämä estettiin nyt sitten, että en topeen saa tehtyä lähetystä, mutta teen VK:n puolella livestriimin tuota pikaa muutaman minuutin päästä. Tulkaa VK livestriimiin ja minä lopettelen tätä mainoslähetystä nyt sitten, kun ei onnistu livestriimaus taaskaan. Nyt kun on hektiset hetket vaalienkin takia, niin tämmöistä tämä nyt sitten on. Mutta se on Porista morjesta ja nähdään VK:n livestriimissä pian. Moi!